Nyt olisi aiheena linjaus. Eli puhutaan lyönnin ihan alkuvaiheen prosessista, jossa katsotaan se kohta, se tähtäyslinja, jossa sitten keppiä liikutellaan. Ja tässä alussa tutkitaan nyt se oma katseen keskus, tai miksi sitä haluaa sanoa, eli se kohta, josta sinä näet suoraan. Tämä on yksi tapa tehdä se testi, laittaa pallot tarkalleen samaan linjaan tuohon keskipöydälle. Ja sen jälkeen lähtee liikuttelemaan päätä tästä vasemmalta oikealle tai oikealta vasemmalle. Eli ohitatte aina tuon linjan, kalibroitte ikään kuin sitä, että näette, että nyt en ole keskellä, nyt en ole keskellä. Ja pysähtyy siihen kohtaan, josta te näette suoraan. Kameralle se on helppoa, koska kameralla on vain yksi objektiivi. Ihmisellä on 2 silmää. Ja meillä se katseen keskus on jossain tuolla, joko silmän alla tai niiden välissä. Ja mulla se on tässä vuosien varrella aika vakiintunut se testi. Mulla se on tuossa keskivaiheella, mutta vähän vasemman silmän puolella. Eli vasen sijarain on ollut mulle semmoinen tavallaan oma ankkuri siihen, mitä mä miellän. Ja keppikin sitten kulkee myöskin siitä leuan hieman vasemmalta puolelta keskikohtaa. Aiemmin opetettiin niin, että oikeakätinen pelaaja astuu oikealla jalalla lyöntilinjalle, mutta tässä nyt nähdään, että se mun katse ei ole silloin siinä oikealla lyöntilinjalla, vaan se on täällä sivussa. Ja joudun kääntämään päätäni sitten päästäkseni siihen tähtäämään. Eli se, mitä mä neuvosin, olisi niin, että astukaa suoraan sinne taakse niin, että teidän pää on jo valmiiksi siinä oikealla tähtäyslinjalla, missä se teidän katseen keskus sit onkin. Mun kohdalla se on tuosta vyönsoljesta vähän puoli senttiä vasempaa. Ja sieltä laskeudutaan siihen lyöntiin niin, että se keppi menee mun leuan keskikohdan hieman vasemmalta puolelta. Ja sitten muuten muistetaan pysyä alhaalla lyönnissä ja lyödä siitä pallosta läpi. Tämä on hyvää harjoittelua aloittelijoilla, mutta ihan kokeneille pelaajille myös. Palauttaa perusteita mieleen. Ja taas otetaan toinen uusinta. Astutaan sinne taakse, kepin mitta tuosta pallosta. Sitten askel siihen lyöntiin ja lyödään läpi. Eli koko suorituksen ajan pysytään siinä oikealla linjalla.